tämän vuoden pyörä tuli lukossa. Ei taas! Mä en ala tämän auton kanssa. Ja kun mä katsoin, musta ei nyt pysy silleen taaskaan silleen niin kuin miten tän apsella olevan auton pitäisi kulkea. Ei mitään tässä. Eipä. No tää hei, tuu 70. Se olisi toimi niin. Oto. No niin, eli viimevuotinen Murmangrylin toimimattomat ABS-erot on taas toimimattomat. Kiitos, mikä ei löytynyt niistä mitään vikaa viime vuonna. Mut iso ero, eiks vaan? Valtavan lyvellä. Me ollaan aika silleen niinku ulkona tosta, missä pitäisi olla. Ihan hyvin pysyy. Sehän pysyy tosi hyvin. Niinku paremmin kuin jarruttais. No niin, no totta, se on vähän siinä aina. On se jarruttaminen suht kiva, että se vauhti hiljenee, jos se vielä pysyy suunnilleen, eiks vaan noin? Joo, ja hyvä pointti toi vauhti hiljenee. Kyllä. Se oli 7.5, vähän pelotti. No niin, menee lähelle vaan tätä ratautua.